Luonnonsuojelijat saapuvat Koijärvelle varustautuneena eräänlaiseen asemasotaan. Suojelijoiden tarkoituksena on tukkia pääsiäispyhinä perätty järven laskuoja. He nimittäin pelkäävät järven kuivuvan, ellei nopeasti rakenneta patoa hillitsemään veden pois virtaamista. Pääsiäisen jälkeen veden pinta on laskenut Koijärvessä jo parisenkymmentä senttiä. Paljon melua tyhjästä pitäviä haihattelijoita vai pyyteetön uuden ajan airut? Kulttuurihuone vanhalla konttorilla syksy starttaa palaamalla vuoteen 1979 ja Koijärven maisemiin, jossa tapahtui käännekohta Suomen aktivismin ja ympäristöpolitiikan kentässä. Pääsiäisenä mielenosoituksen osallistuneet yli 100 aktivistia rakensivat padon, joka myöhemmin räjäytti. Kettingit kiinnitettiin kaivinkoneisiin ihmisten mukana, estäen maanomistajan yrityksen kuivata Koijärvi, jota pidettiin merkittävänä useiden lintulajien pesintäpaikkana. Jaha. Pojat, nyt sitten tietää mitä tekee vai? Ottaako se komsi nyt huomioon, kuinka paljon tämä tilanne maksaa teille koko ajan? Tämä oli yksi ensimmäisistä suurista kansalaistottelemattomuuden teoista, jotka herätti kansallista huomiota ympäristösuojelun tärkeydestä. Maanviljelijöiden ja anarkistien arvomaailmat olivat vastakkain, ja kansa seurasi tapahtumia tiiviisti. Vaikka Koijärven liikkeen alkupotkusta on jo kulunut 45 vuotta, samat aiheet eri vaatteissa puhuttavat ja ovat edelleen ajankohtaisia. Löytyisikö Koijärvi-liikkeen historiasta esimerkkejä, joilla hallitus ja kansa voitaisiin herättää näkemään asioiden inhimillinen puoli, nostavaan ihmisarvo ja terve ympäristö pörssikurssien edellä? Forssan lehdessä pitkän uran tehneen valokuvaaja Seppo Pessisen kokoamasta kuvareportaasista on nähtävillä 7 kuvaa vanhalla konttorilla 50. asti. Muistathan sen, Koijärvi on korvaamaton. Siellä voi souta armaansa nouta, pesään niin lämpimään.